Työelämäkontaktit kontaktit on nyt asia, mistä puhutaan paljon, ja mä olen havaitsevinani samanlaista kehitystä kuin reilu 10 vuotta sitten oli oppimispäiväkirjojen kanssa. Eli tosi monet opettajat rupesivat käyttämään oppimispäiväkirjoja ja opiskelijat aika nopeasti kypsy siihen, että kaikilla kursseilla oli oppimispäiväkirjoja. Nyt ehkä opiskelijoiltakin on tullut jo esiin se, että monille kursseille laitetaan, että pitää vaikka hankkia itse joku yritys ja tehdä sinne jotakin. Ja he ehkä ovat tästä vähän pettyneitä. Eli nimenomaan kun vastaan itse tutkinnosta, niin mä näen tutkinnon sillä tavalla portfoliona, että siellä on tilaa hyvin monenlaisille opetusmenetelmille. Ja mä mieluummin näkisin muutaman hyvän kurssin, jossa on opettajajohtosta työelämäyhteistyötä projektien merkeissä, eikä niin, että opiskelijat tavallaan itsenäisesti sitten ovat tekevinään jotakin yritysten kanssa. Eli tehtäisiin niin kuin kunnon yhteistyötä silloin, kun tehdään. Ehkä mä haluaisin niin kuin yliopisto-opettajille niin haluaisin sanoa sen, että se ei ole niin vaivalloista eikä hankalaa pitää niitä työelämäyhteyksiä. Että jos ei ole itsellä niitä kontakteja, niin kannattaa kysyä joltakin työkaverilta tai vaikka tutulta, vaikka kurssikaverilta, että jollakin niitä on. Ja se ei ole niin iso vaiva kutsua niitä vieraita. Ja sitten yliopistolla voi muut ihmiset voi hoitaa ne, jos on palkkion maksamisia tai tämmöisiä. Ja todennäköisesti saa tarjota sen yliopistolounaan. Se ei ole iso kustannus. Et siitä ei välttämättä tule isoja kustannuksia eikä vaivaa. Ja sitten voi kysyä, jos tarvii jotain teknologiaa, niin voi kysyä taas niiltä digipuolen ihmisiltä, että miten joku Google Hangout tai joku nyt sitten järjestetään, että siihen saa apua omasta talosta ja verkostoista, kannattaa kokeilla. Ja sitten se on niin kuin, opiskelijat tykkää siitä hirveästi ja siinä niin kuin itse, siitä saa myös aina itse, että aina jotakin oppii. Ja sitten siitä vielä huomaa, että kun siinä on joku juttu, niin se aina voi johtaa jonkin toiseen positiiviseen juttuun. Että siinä mielessä niin sanoisin, että kokeilkaa ja kokeilkaa enemmän ja kokeilkaa erilaisia ideoita. Minun mielestä sellainen olisi aika tärkeä asia, että niiden työelämäkontaktien ja yritysten käyttäminen osana opetusta on vain jäävuoren huippu tätä toimintaa. Eli oikeastaan niin kuin työelämätaitojen valmentaminen alkaa sieltä heti ensimmäisestä kurssista alkaen. Eli jokaisella kurssilla pitäisi olla jotakin sellaisia taitoja, mitkä on hyödyllisiä työelämässä. Ja meillä kaikilla opettajilla on vastuu olla opettamassa niitä. Monta kertaa olen miettinyt sitä, että koska nämä prosessit ovat opiskelijoille erittäin haastavia. Ja olen miettinyt, että kuinkahan moni omista kollegoista lähtisi tämmöiseen mukaan, niin kuin siihen opiskelijan asemaan, että ovat sen verran haastavia. Mutta se, mikä siinä on kaikista tärkeintä, minun mielestä, niin on se, että me luotetaan niihin opiskelijoihin. He pystyvät ja annetaan heidän ymmärtää se, että he todellakin pystyvät, että heillä on välineet siihen, että he saavat tästä koulutuksesta ne välineet toimia ja ratkoa niitä ongelmia, joita ei ole koskaan aikaisemmin kukaan ratkonut, että nehän ovat uusia ongelmia. Niihin ei ole olemassa rutiinia ennestään. Et siinä mielessä niin on tärkeää luottaa heihin ja valaa heihin sitä uskoa, että he pystyvät siihen. Ja sitten yksi on myös se, että kun niitä kontakteja rakennetaan, niin mietitään, että mitä varten niitä kontakteja tarvitaan, että mikä on se tavoite, minkälaisia asioita me toivotaan meidän opiskelijoiden oppivan näiden kontaktien kautta. Ja oikeastaan yksi oleellinen on vielä se, että näiden kontaktien kautta, kun näitä arvioidaan, niin ne opiskelijat saavat sen tiedon sieltä työelämästä niistä asioista, mihin tehtäviin heidän koulutuksellaan, osaamisellaan voi hakea. Eli heille tulee se käsitys siitä, että minkälaisia tehtäviä he voivat hakea. Esimerkiksi nyt ollaan lisätty opetussuunnitelmaan yrittäjyysopintoja, joka sitten avaa opiskelijoille mahdollisuuksia myös toimia yrittäjänä. Että se on hyvin tärkeää. Ja vaikka yrittäjäksi ei lähtisikään, niin kyllä niistä taidoista on hyötyä missä tahansa tehtävässä. Että minun mielestä niin kuin paras
palaute opiskelijalta niin työelämärelevanssin näkökulmasta on se, että kun hän valmistuu, niin hän pystyy sanomaan, että mihin hän pystyy. Että jos hän haluaa esimerkiksi HR-puolelle, hän tietää, että hän pystyy sinne, tai jos hän haluaa kouluttajaksi, hän tietää, että hän pystyy sinne. Ja sen haluan tähän loppuun vielä sanoa, että nyt syksyllä alkaa OKM-rahoittama projekti, jossa on mukana, tässä meidän pilotissa on mukana 10 eri korkeakoulua. Ja tämä tähtää nimenomaan siihen, että me saataisiin se työelämäyhteys ja työelämäkontaktit mukaan opintoihin jo opintojen alussa. Ja tässä on mukana useita eri tiedekuntia, että tämä ei koske pelkästään kasvatustieteitä. Ja opinnäytetyö sidotaan tähän prosessiin mukaan jo alusta alkaen. Opiskelijoille rakennetaan tukiverkko, jossa on mukana työelämäedustajia, opettajia ja muita opiskelijoita, ehkä myös alumneja. Ja tällä tavalla tuetaan sitä prosessia alusta alkaen niin, että se opinnäyte ei jää ainoastaan sinne opintojen loppuun, vaan se otetaan huomioon jo alusta saakka ja annetaan sille opiskelijalle kompetensseja työstää sitä.